Täydelliset naiset ja mehukas toinen kausi. Nelosella maanantaisin, 4. syyskuuta alkaen. Anatomian oppitunti. Kristiina on taitava lääkäri. No, screw you. I don't get paid for surgeries because I slept with my boss. Mutta kenties hieman huumorintajuton. Grain Anatomia. Uusi sairaalamaailmaan sijoittuva draamasarja keskiviikkoisin 9. Nelosella. Kristiina. Acqua di Gio. Giorgio Armani. Seuraavana illan kavalierina huutokaupataan Keijo. Paljonko tarjotaan? Ja kaupan päälle R:ltä 8,5 eurolla hankittu DNA Prepaid-liittymä. 8,5 euroa. Myyty tälle parrakkaalle herralle. Morjes! Nopea ja mukava on asiointi. Maistuva Nutrilet uutuus Brownie Patukka sisältää runsaasti ravintoaineita ja auttaa sinua pudottamaan painoasi. Olisi mukavaa, jos löytäisi haluamansa helposti ja vaivatta. Eniro.fi hakupalvelut. Tunnelma hallissa on äärimmäisen jännittynyt. SM-liigan kiihkeä huippuottelu on valmis starttaamaan. Erotuomari on valmis. Tuomari on valmis. Ja täysi katsomo on... Käydäänpä vielä kerran läpi joukkueiden kokoonpanot. Äiti. Hei, näin sinut TV:ssä uudessa hiusvärissä. Upea, eikö olekin? On, mutta onko se hyväksi hiuksille? Äiti kulta, Garnier Nutrisse Cream ravitsee ja tekee hiuksista ihanan kiiltävät. Peittäisiköhän se harmaa? Totta kai, äiti. Kokeile. Garnier Nutrisse Cream ravitsee samalla kun se värjää. Hei hei, äiti. Garnier. No nyt voin sen paljastaa. Bruktis Color Resist hiustenhoito ja muotoilutuotteilla pidennän värini kiillon kestoa. Leffaputkessa Nelosella Julia Roberts. Perjantaina romanttinen komedia Kuka sanoo tahdon. Lauantaina Valkokankaan lemmikit. Ja sunnuntaina Mona Lisa Smile. Nelosen leffat viikonloppuisin. How long will it take for redemption? For the chance to put the past behind me, to start over. Maybe that's what this is. A second chance. An opportunity to earn forgiveness. They say that everything happens for a reason. I wish I could believe that. Uudet jaksot, 31. elokuuta alkaen, Nelosella, Lost. Luvassa on pitkä kakku. The Oswald Maximum Security Penitentiary. Kylmä rinki. Kaikki jaksot.
kaikki kaudet. Maanantaisin 4:00.